Suutari Matti Haapasaari. Matti oli syntynyt 1876 ja hänen vaimonsa oli Maria, oma sukua Suovieri. He asuivat Alavieskassa Käännänkylällä Suutarinmäellä. Heille syntyi 7 lasta, 6 poikaa ja tytär. Matti oli taitava ammattimies, mutta hänellä oli myös sana hallussaan. Sananparsia, mietteitä ja runoja häneltä syntyi kenkiä tehdessään. Naapureita hän kuvaili näin. Menin minä perälään, siellä oli Reeta herällään. Menin minä pajalaan, siellä oli paikat hajallaan. Menin minä hakalaan, putosin kaivoon matalaan. Kun minä lähestyin rahkua, siellä pojat pyöritti tahkua. Viikatteen tikkuamisestakin Matti kuuli isäntien ääniä tähän tapaan. Hiippa Heikki, pajaa lejaa, pajaa lejaa. Naapurin nuori pari oli kävelyllä. Isäntä oli pitkä mies, emäntä paljon lyhyempi. Matti kun tuli kohdalle, hän sanoi, koska Aarnohan siinä on emäntänsä kanssa. Mä luulin, että sä ämpäriä kuljetat. Harakkarunoa moni muisti Matin lausuneen. Petäjäisen oksan alla oli pesä harakalla. Kiipe sinne kiven juho, siitä tuli hälle tuho. Oksa allansa kun katkes, housut repesi ja ratkes. Vaikka oli luja tikki, housut meni aivan rikki. Paita housusta kun vilkkaa, kovin kolottavi nilkkaa. Harakkalan herrasväki pesästään kun tämän näki. Juholle ne nauraa siellä. Niin kuin kuulet, nytkin vielä. Meillä on kotona joissa 2 saarta. Iso ja pikkusaari. Isompaa piettiin sota-aikana laitumena ja pienemmästä tehtiin heinää niittymällä. Ja sitten pantiin lampaat sinne loppukesäksi. No äiti ja rauhaserkku olivat hikipäässä niittäneet sitä heinää silloin sota-aikana koko päivä. Ja Matti oli sitten seuraavana päivänä tullut äitiä vastaan, kun hän oli ollut lehmiä viemässä ja kysäissyt, että niin kukaan sitä tuota saarta oikein on niittänyt. Kuultua asian hän oli tuumannut, että mä jo ajattelinkin, että joku sitä on käynyt tukistelemassa. Siihen vanhaan aikaan, kun vastalypsetty lämmin maito oli arvossaan ja kuorittu maito oli kurria. Matilla oli siihenkin vankka mielipide. Kurri se kuohuu niin kuin suopa. Kurrista ei tule kunnon ruoka. Kurri on ravinnoton ruoka. Suruja ja murheita tuli myös Matin elämään. Matin vaimo Maria Suovieri oli osaava ja touhukas emäntä. Häntä haettiin myös muun muassa kätilöksi. No, sitten hän oli tuolla Myllykankaalla auttamassa emäntää ja se lapsi ei tahtonut millään syntyä. Maija oli lohduttanut siinä, että Jumalan avulla vain. Syntyikin terve tyttö, mutta samassa Maija oli kaatunut kuolleena synnyttäjän päälle. Suru ja murhe oli kova Matilla ja silloin hänen kuultiin lausuvan runoa, miksi? Miksi armaani kylmenet? Miksi et ole niin kuin ennen? Miksi pois pakenet?
miksi et ole niin kuin ennen? Vaikka puoliso oli poissa, ei Matti lannistunut. Hän opetteli muun muassa leipomaan. Sitten hänen vanhimman poikansa Martin puoliso oli sota-aikana lastensa kanssa Matilla siinä asumassa. Ja silloin oli helpompaa Matillakin se elämä. Ja tämä Martin vaimo on kertonut, että Matti oli hyvä luontoinen, eikä heillä koskaan ollut mitään riitaa. Ja kun lapset sitten kasvoi, niin elämä helpottui. Matin poika Uuno joutui onnettomuuteen. Hän oli pyörällä tulossa Alavieskan kirkonkylällä sillä ahdetta ja vastaan tulevan hevosmiehen Aisa pukkasi häntä rintaan sillä seurauksella, että hän menehtyi. Ja Matin pojista Toivosta ja Martista tuli sankarivainajia. Toivo katosi talvisodan viimeisenä päivänä ja Martti sairastui rintamalla keuhkotautiin ja kuoli pian sodan jälkeen. Viimeiset elinvuotensa Matti asui nuorimman poikansa Hugon perheen luona kotipaikallaan. Oisivathan toisetkin lapset hänet ottaneet, mutta ei Matti tahtonut Suutarinmäeltä lähteä. Nämä rannat ovat niin rakkaat, oli hän sanonut.